Me ollaan Olas Group Oy, me ollaan perustettu 2017, rakennetaan pientalokoteja pääkaupunkiseudulle. Me ollaan tällä hetkellä asunto-osakeyhtiö Kirkkonummen Metsätähdessä. Täällä on 6 kaksikerroksista rivitaloa ja yhteensä 25 asuntoa. Sievi Element on toimittanut meidän kaikki elementit tänne, tehnyt sisävalmistuksessa väliseinät, valuvalmistelut ja ulkopuolelta vielä terassit. Meille elementtitoimittajalla kaikista tärkeintä on se, että se tuote on laadukas ja vastaa ne meidän kriteerit. Sen lisäksi työmaa-aika pitää olla sujuvaa ja yhteistyön toimivaa ja lopuksi tietenkin reklamaatiot minimiin. Me ollaan Sievi Elementin kanssa rakennettu kumppanuutta jo monta vuotta ja totta kai se hioutuu ajan varrella ja ollaan saavutettu paljon semmoista, mitä ollaan tavoitteita asetettu aikaisemmin. Ja kyllä mä sillä perusteella pystyn suosittelemaan, että kaikkihan alkaa jostakin pienestä siemenestä, mistä se lähtee kasvamaan ja me ollaan oltu tyytyväisiä. Sievillä on aina halu kuunnella sitä asiakasta ja toteuttaa se meidän toiveiden mukaisesti, että siitä ollaan tosi tyytyväisiä.